Joo, nyt se alkoi tallentamaan. Joo. Ja nyt sä voit siihen, jos sä puhut, niin tämä mikrofoni ottaa sun puheen. Heippa kaikille katsojille. Mun nimi on Edi ja mä oon rakennellut pikkasen jo valmiiksi. Mä ajattelin, että jos on hauskempaa katsella, kun kaikki on valmista. Joten tuolla on creeperi ja varotaan sitä. Nukutaan nyt, että aamu tulee. Katellaan näitä creepiksiä. Tapetaan täällä. Oho, molemmat on mun perässä. Oispa jousi. Ja otais paljon tätä hommaa. No niin, ja nyt tää vielä. Tää toinenkin vielä tosta. Nyt tulee auttaa. Tulee tänne vaan. Läts. Päin näköään. Tämä hiekalla. Räjäyttämättä tätä. Noin. Mä oon rakennellut vähän tätä kotia. Mun nimi on Edi ja täällä mä oon tehnyt kaiken noista, kun mä en oo kuvannut. Ja täällä on tämmönen maailma, jonka mä oon tehnyt. Mitä? Ja pikkuveli tuolla kysyy, että mitä vanhemmat voi sitten kertoa. Ja saanko mä esitellä tuon kylän tuolla vieressä. Jos te ette kuule kunnolla, niin laittakaa vähän enemmän. Hauska video! Te katsotte ja mä esittelen teille tämmösen huonon kylän, jossa mikään ei oikein ole hyvin. Tosta vuotaa vettä ja talot leijuu, niin ei pääse. Kyläläiset on kuollut tai muuttunut zombeiksi. Pikkasen on paikannut. Tällä ei ole viljaa. Ja keskellä kylää on vettä, eikä toi sälli näköjään pääse tuolta pois. Ai. Joo. Mut mitä jos sä ottaisit sen pois? Meillä on tämmönen. Tää kylä on vähän huono tästä Minecraftista. Mut koti on toisaalta ihan siisti. Kaktusfarmi, kaktusparkouria silleen. Paljon eläimiä on. Ei oo ruoasta pulaa. Niinku nyt syödään pihviä. Ja mä en oo ottanut tuosta bonusarkusta kamaa, mutta kamaa mulla kuitenkin on. Varmaan ihmettelee, että miten mä oon saanut tän timanttimiekan. Mä oon löytänyt pikkasen timantteja, josta mä oon löytänyt pikkasen timantteja, että mä onnistuin tekemään tän timanttikypärän. Ja yhdestä hiekkakivestä tehdystä kylästä mä löysin vielä timantteja. No. Siellä kylän vieressä oli just yksi temppeli, josta sieltä alhaalla mä löysin vähän se timantti. Se oli melkein metsässä se temppeli. No. Mä menen pelaamaan. Ja meillä on täällä yläkerta. Tänne on tulossa varasto joskus. Paljon valota tarvii. Ja täällä on arkkuja, jos on kaikenlaisia kamaa. Nämä perunat ja muut mä oon ottanut siitä rikkinäisestä kylästä. Nämä mä oon saanut ihan muuten vaan näin rakennuspalikat. Ja täällä on muita.
tällä kertaa mä ajattelin, että jos saatais ämpäri ja löydettäis laavaa, niin voitais mennä Netheriin. Niin, mut miten se timanttihakku? Mä en oo, mulla ei oo... nyt mä vasta keksin, että ois ollut järkevämpää tehdä timanttihakku niistä timanteista kuin tää timanttimiekka. Timanttimiekka ei ollut yhtään hyvä idea. Kun voi tehdä muitakin miekkoja. Timanttihakku olisi ollut mainio idea. Mut se siitä. Tää on meidän oma tämmönen luola. Ennen se oli salainen, se piti hakata alaspäin ja silleen. Mut nyt tää on tämmönen. Ihan kolone. Ja täältä mä oon löytänyt laavaa. Ja vettä. Kun mä en oo löytänyt yhtään timantteja. Se on just se ongelma. Ja mä en tiedä, enkä mä aio pysyä täällä luolassa kaukana kotoa, koska mun hakku voi mennä rikki ja sitten pinnalle pääsyke olisi tosi riski. Täällä mun pitää mennä. Mutta ei kannata tehdä portaikkoa rikkinäisellä hakulla. Miten tää voi olla näin iso? Miten toi voi olla iso? Oo, melkein tippunut. Mennään nyt pinnalle, kun ei löydy mitään kiinnostavaa. Eikä vähemmän kiinnostavaa. No ainakin toi ei oo. Toi kivihiili. Jos mä löytän... Onkohan tää edes oikea luola? Tuolla on ainakin zombi. Ei mennä sinne. En oo tappelutuulella. Oho. Tuolla mä oon käynyt. Ja tuolla ei ollut kivaa. Täällä mä oon käynyt. Joo. Ja tossa on skeleetti. Jos joku vielä lyö mut laavaan, niin saa mut veke. Au, tulipa siitä selkään. Au. En mä yhtään kartalla. Okei. Mennään nyt kotiin. Ja jos te ette kuule mitä mä sanon, niin tää on eka video, joten voitte laittaa lisää ääntä siinä, millä te katsottekaan tätä mun videoa. Heitetään laulu. Mulla onkin omenoita. Vähän puusta on kirannut näitä. Noin. Nyt mä oon täynnä ja rupeen pasantaa. Mulla on paha aavistus tästä. Ei näytä yhtään hyvältä. Mulla olisi rautaakku tästä noista. Ja toivottavasti tää rotaakku on just tässä niin rikki. Tossa puolessa. Ei mun hakku. No enpä voi tehdä uutta sit.
Pitääkö ruveta tekemään portakoja käsin? Vitsi. Kato näitä. Pitää kai tehdä, ottaa tää riski. Ja voiko? Täältä on niinku laukku. Joo. Pääs. Tää ei oo mun mielestä hyvä idea. Nyt tehdään näin. Oho. Oho. Uhu. Just tätä kiveä. Jos vielä nää laatat loppuu. Niin ja... Sitten mun pitää kai tehdä portaikko. On siitä. Ai on mun päivä. Hetkinen. Mamma, miten skippataan? Miten voi skipata? Hetki.